Meiltä saat bonusta sähköstä, vaikka Imatran koskesta. Katso kaikki S-sähkösopimukset osoitteesta bonustasähköstä.fi. Stoka lähtee myös vaihtoon ja vapauttaa sieltä allikkaan kehiin. Karjalainen ei laua vaan syöttää ja Uotinen torjuu ensimmäisen, mutta ei torjuu enää toista. Henri Karjalainen, kauden kolmas häkkyrä. Ei muuta kuin lapa pyörimään ja 12 tehopisteen kunniaksi. Musiikit soimaan, Ketterä siirtyy 1-0 johtoon. Tässä nähdään Karjalainen, ei laue ensimmäisestä vaan levittää. Kaksonen ampuu tuosta syötöstä, Vuotinen torjuu sen etuoikealle ja siellä on ensimmäisenä sitten Henri pysäyttämässä tuon laukauksen juuri ennen Lipiäistä. Nyt on paineen alla sitten Rämö, mutta ei ole paitsi jo tuomaan sisässä loppujen lopuksi. Onko siellä Anton Stroka, korjaan Iko Perttu tietysti, joka tuolla menee hössön sössä ja kun meinaa nähdä noin kauas enää vanha mies. Siinä todella tiukka tilanne siniviivalla ja juuri tuosta paitsio välttyy. Tässä nähdään. Sen verran hyvin saa siinä Korhonen pidettyä jalkaansa viivan päällä, että Perttu karkaa oikealta sisään. Veto lähtee ja meneekö vähän siinä Uotisen torjunnasta tuo sisään. Siis uransa avausmaalin. Eilisessä pelissä nyt ei uskalla sitten ottaa osumaan Niklas Nurgren tuohon ja nyt kuuluu tänne asti jopa luurien läpi tuo mitä huuto, mikä tulee sieltä Ketterän penkiltä ja nyt on kyllä varmasti Ketterän puolella todella lämpöinen tilanne tuon kavennusmaalin jälkeen. Kaksonen käy aivan kuumana, samoin käy Koponen. Tuossa aika mielenkiintoinen ratkaisu oli tuomaristolta jättää tuo pitkä kiekko viheltämättä, koska siinä ei pelannut kiekkoa Nurgren. Nurgren ei uskaltanut pelata kiekkoa, koska hän tuli vaihdosta. Tässä nähdään, menee sieltä haarojen välistä. Eipä siinä, vaikea tuota nyt poiskaan ottaa, sitä nyt ei ainakaan pysty tekemään. Joka tapauksessa pelintä iskee tästä maalin. Ja lukemat ovat 2-1, kun ottelua on 6 minuuttia ja 7 sekuntia jäljellä. Meiltä saat bonusta sähköstä, vaikka Imatran koskesta. Katso kaikki S-sähkösopimukset osoitteesta bonustasähköstä.fi.